Belomorsk on rähjäinen kaupunki Vienanmeren rannalla. Hotellikin kuin kummitustalo, lattialaudat narisevat, yhteen huoneeseen mennään pari rappua alas, toiseen 3 ylös. Uikujoen alajuoksulla on viestejä 5000 vuoden takaa, terveisiä kivikauden ihmiseltä. Sitten laivalla Solovetskiin. Luostarin kirkon kupolit ja vähitellen koko saari nousevat hitaasti merestä. Ennen vallankumousta luostari oli rikas ja mahtava ja niin miehille tarkoitettu, ettei saarella saanut olla yhtään naaraspuolista eläintäkään. Lenin muutti luostarin rangaistussiirtolaksi, kaikkien keskitysleirien äidiksi. Lammassaari oli naisten karkoituspaikka. Täällä he elivät ja kuolivat. Vienanmeren valkovalaitten lastenkamari on matalassa lahdessa. Siellä emot synnyttävät poikasensa ja hoivaavat niitä.